No täällähän minä. Moi! Mitäs kirjailijan kotiin tänään kuuluu? No, sanotaanko nyt näin, että hienolta näyttää. Itse kai sä sen parhaiten tiedät. Hei. Sua taitaa vaan vähän jännittää. Ismo Laitala. Seppo, hei. Mikäs toi on? No, Pukin röllityttö. Aha. Hei. Terve. Jaksat sä? Joo, ilman muuta. Hei. Sä oot sitten ilmeisesti parantunut siitä flunssasta. No ei nyt mitään semmoista. No siinä tapauksessa sä lähdit nyt kotiin parantumaan. Terve. Ai huomenta. Jahas. Tossako mä sitten nukkusin? Kyllä tänne mahtuu. Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Mitä helkkaria? Ai huomenta. Jukka Palm. Ihanaa, että sä tulit. Itse herran taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja Seppo. Mun mielestä sä kyllä pelkäät ihan turhaa. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Ehtii ne taistelusuunnitelmat tehdä myöhemminkin. No, hyvä on. Hei. Minä yritän murtautua puustiselle. Mutta mitäs mä nyt tämmöstä selitän sulle? Ole hyvä. Enpä voi muuta sanoa, että onpa ankea tilanne. Joltain asiakkaalta aikanaan mulle jäänyt. Tuoksuuko täällä kahvi? Ehkäpä. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Ja uunituoretta vastaleivottua pullaa. Ja tyttö käyttää Tanjan luottokortteja miten lystää. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Enhän mä mitään Julialle valittanut. Mähän vaan huomautin sille, että... Hiljaa! Eipä olis uskonut tätäkään päivää näkevän. Terve. Moi. Moi. Hei. Kärpänen. Ja Seppo,